Se on murjesta. Tästä on jo jonkun aikaa, kun joku pyysi, että tee Dirt 5:sta video, ja mä nyt ei mulla ole sitä peliä. Ja tää on ollut mulla siis ostoslistalla alusta asti, mutta ollut myös vähän semmonen ostoslista, että... University, awesome. Joo, joo, menkäs nyt. Who doesn't want to go there? Mistäs mä pääsen? Otetaan tämmöset musiikit nyt pois. Niin, ollut vähän semmoinen ostoslista, että en välttämättä ikinä osta. Mutta mulla on toi Humble Bundle, ja mä oon pitänyt sitä pausella varmaan viimeiset puoli vuotta tästä tilausta. Ja nyt taas kun tuli uudet pelit tarjolle, niin laitoin taas sen pauselle, niin sieltä tuli, että saat alennusta, jos nyt pidät sen, niin mulle jäi nyt tämä ja 11 muuta peliä, eli yhteensä 12 peliä maksamaan 7 €. Niin nyt mä sitten sorruin tän ottamaan, ja tosissaan tästä videota toivottiin. Mä oon nyt täällä tän verran pelannut itsekseni. Millaisesta auto tässä on? No, vedetään täällä. Ja en... Voin sanoa nyt jo, että en tuu tästä varmaan tekemään. En tiedä, tuunko tekemään edes enempää videoita, mutta en ainakaan kovin montaa. Koska tämä peli on periaatteessa ihan hyvä. Tässä on niinku ohjaustuntuma, tässä on ihan kiva. Grafiikat on hyvät. Tämä on tehty AMDn kanssa yhteistyössä, joten tämä toimii mun raudalla. Jopa Ray Tracing päällä aivan loistavasti. Ei mitään ongelmaa. Kaikki on silleen niinku puitteet kunnossa. Mutta on niin tylsä, niin hajuton ja mauton. Tässä ei ole niinkun... Tässä ei ole niinku yksinkertaisesti mitään, minkä takia tätä oikeastaan niinku haluaisi pelata. Tää tekoäly on tommonen, se menee tässä yhdessä läjässä koko kisan. Ne ei niinku... Ne ei tee mitään. Sitten nämä radat on tämmösiä lentokenttiä. Ja vaikka ollaankin eri maisemissa ja eri ympäristöissä, niin nämä on ihan jotenkin samanlaisia silti. Sitten on ihan sama, mikä auto meillä on alla, niin loppupeleissä ei tuo fiilistä yhtään sen enempää tähän lisää. Siis mä en olisi ikinä uskonut, että Codemasters pystyy edes tekemään näin hajuttoman ja mauttoman pelin. Tässä ei ole vaan niin kuin... Ei tässä ole niin kuin mitään pointtia tavallaan pelata tätä. Ja sitten kun toi tekoäly on niin kuin, se kruunaa sen kaiken. Se menee tuossa yhdessä läjässä tosissaan koko kisan. Ja sitten sä pääset käytännössä ekassa kierroksessa jo kärkeen. Ihan sama mikä vaikeustaso on, ne menee vaan niinku niitten kierrosaika paranee, mutta ne ajaa ihan yhtä typerästi. Ja jos sä lähdet ajamaan semmosen tekoälykuljettajan perässä, niin kun se menee mutkiinkin, niin jarruvalot vaan vilkkuu, kun se menee niinku ihan sille yltiövarovaisesti. Ei ne heitä autoa mitenkään sivuluisuun eikä mitään, niin mä en oikein niinku tiedä, että mitä tässä tämän pelin kanssa on niinku tapahtunut. Teknisestihän tää on todella upea teos, että niinku 4K:lla Ray Tracing päällä 60 fps ei ole mikään ongelma täysin ultra-asetuksilla. Ja tää ajomalli on tämmönen siis... Täältä yritettykin tehdä arcadeks. Ja tää on tämmönen, että melkein nyt pystyt vetää kaasupohjas koko aikaa. No nyt tietty tämmösiin täytyy vähän sekunnin murto-osaksi nostaa, mutta... Tämmönen niinku, tää on tämmönen lepposa ajettava.
Mutta samalla tää on aivan äärettömän tylsää ajettava, koska tää auto menee kuitenkin lähestulkoon tämän radan myötäisesti aina. Että tässä ei tarvitse silleen juuri mitään vaivaa nähdä tämän ajamisen suhteen. Et esimerkiksi Forza Horizon aivan älyttömästi niin kun parempi se ajotuntuma. Että se on niin kuin Forza Horizonin jälkeen, niin mikään muu peli ei ole päässyt niin kun samalle valovuodelle edes sen ajettavuuden kanssa. Et se ei tunnu arkadelta, mutta se on aivan mielettömän hauska ajettava, mielettömän looginen ajettava. Tavallaan todella helppo, mutta vaatii kuitenkin paljon, että se niinku kunnolla pystyy sitten hallitsemaan. Se on niinku, siis se on niin täydellinen ajotuntuma siinä pelissä. Ja tää on sitten taas semmonen, että tää on niinku siinä mielessä hyvä, että tää on tämmönen tosissaan kevyt ja lepposa, mutta ei tässä nyt ihan kauheasti mitään pointtia ole. Niin kuin nähdään, niin mä olen aika paljon tota noin edellä jo. Ja tekoäly tulee tuolla aina tolleen, että siinä on tommonen niin kuin kärkirypäs ja sitten on tuo toinen rypäs ja se on sit maaliin asti sama. Ja sit joka kisa on tää 3 kierrosta. Tämmösillä lentokentän levyisillä radoilla autosta riippumatta. Ei mulla niinku nyttekään, niin ei mulla mitään sinällään tavallaan, että niinku, et mä jotenkin inhoisin tässä jotain osa-aluetta. Mut tää ei herätä mitään tunteita, ei tää niinku, ei mulla mitään miksi mä en voisi tätä pelata, niin kuin nytkin pelaan. Mut ei mulla ole yhtäkään syytä, miksi mä käynnistäisin tämän pelin. Siis tää on ihan niinku tää, tää on tämmöstä yksinajelu kisasta toiseen. Edellisen kisan, mitä mä tässä nyt koitin tässä yksi päivä, niin tota noin jäin kakkoseksi. Ihan vaan sen takia, kun yritin lähteä kikkailemaan käsijarruilla ja nappas keula kiinni niin pahasti, että pyörähdin, niin mä jäin viimeisellä kierroksella viimeiseksi ja aika kauaskin vielä, niin silti pääsin niinku, heti kun tuli vähänkin jyrkempi mutka, niin mä pääsin ohitteen ja nousin kakkoseksi asti siinä, niin en tiedä sit, tänne en mä usko, että toi tekoäly tosta mihinkään muuttuu, vaikka mä pelaisin tän uran tavallaan tänne läpi astikin. Katsotaan, olisiko siinä jotain. Tätä vaikka Modern Rally Car. Ja se oikeastaan se niinku hienoin juttu, mikä tässä on koko pelissä, on poppamiehen sponsoritarra. Mä pystyn laittamaan suomalaisen poppamiehen chilisoosi mainokset auton kylkeen, niin aivan loistava juttu. Se tuo niinku hymyn huulille, mutta siinä se sitten vähän niinku onkin. Mun nyt tosissaan aivan erityyppinen auto kuin toi äskönen. Ja silti täällä, kun mä nyt lähden ajamaan, niin ei tavallaan niin kuin vaikuta mitään. Nyt tosissaan vaikeammalla tekoälyvaikeustasolla ensimmäinen mutka ja mä oon kärjessä. Ja kattokaa, kuinka paljon mä olen kärjessä. Noi tulee aivan yhtenä ikkuna, siellä ei ole mitään eroa niillä. Sitten tää grafiikkakin, niin onhan tää hienoa, en mä sitä sano, mut ei mulla tuu mitään niinku wow-fiilistä silti. Tää on mun mielestä niinku
ajopelit on tällä tasolla nyt ollut useamman vuoden. Siis sanotaan Forza Horizon 3:sta asti ainakin jo. Kakkonenkin oli mun mielestä niinku todella loistava. Sitten esimerkiksi Codemastersilla F1-sarja on ollut vuosikaudet tällä tasolla. Joo, jotain valaistuksia voi olla, että tulee paremmaksi ja sit just joku ray tracingi, mutta ne on nyt kokonaisuudessaan aika pieni ja merkityksetön osa-alue. Niin ei nää ainakaan niinku... Nää on hienot, pyörii uskomattoman hyvin, mutta siinä se sit onkin, ei tää niinku mitään uutta ihmeellistä ainakaan säväytä, et ei nyt sen takia kannata ostaa. Mutta ajotuntuma niinku... Ei tässä nyt mitään väliä, että onko mun nyt moderni ralliauto vai semmonen Volkkarin joku Dakar-auto, niin sinällään ihan se ja samantuntunen. Toki on tässä nyt pieni ero, mutta niinku käytännössä ei. Mennään tuolta puolen tällä kertaa. Tällainen jäärata on melkein paras näistä, kun tästä pystyy oikeasti heittämään vähän sivuluisuja. Käsijarrulla ja vetää tälleen, mutta... Niin kuin varmaan näkyy tässä meikäläisen ajossakin, miten simppeli tämä ohjaus on, että mä voin tehdä melkein mitä vaan ja ei tää niin kuin esimerkiksi pyörähtämään tämmöstä ei saa. Ja kaasu on pohjassa koko ajan. Vähän käyttää tuolla käsijarrulla. Tällaisessa irti käsijarru ja kaasupohjaa. Irti käsijarru ja kaasupohjaa. Niitä ei ihan kauheasti vaadi meinaa mitään tää. Ja siis tää on tosissaan siitä niinku todella erikoinen, että tota noin, ei tässä sinällään niinku, tässä periaatteessa kaikki osa-alueet omalla tavallaan ihan kunnossa, paitsi toi tekoäly. Mut silti tässä ei mikään kunnossa. Tää on jotenkin niinku, tää on outo siitä. Mut aika suvereeni voitto, puolen minuutin voitto 3:ssa kierroksessa. Mun mielestä se on vähän liikaa vaikeammalla tekoälytasolla. Kun tuo ohjaus on noin helppo, niin ei tossa on niinkun... Tavallaan... Se tuntuu niinku olisi koko ajan kaikki avustukset päällä tossa ajomallissa. Mennään nyt vaikka tonne sitten. Ja sit nämä autot, mitä tässä on. Tää olisi ostettava auto. En haluaisi, mun mielestä tää ei oo niinku semmonen auto, että mun mielestä Porscheen sovi tämmönen. Tämmöstä mä edes tiiä, en haluu. Aika ihmeellisen näköinen pösö, en haluu. Bemari, juu ei. Mini, ei. Tää Volkkari on ainut mikä näistä niinku, minkä mä haluaisin, ja se on tässä valmiina auki. Sitten jos mennään nyt vaikka tänne modern rallikaareihin, niin Skoda oli tässä vakiona. Ja tota, oikeastaan en halua. Citykka nyt oli semmonen, että mä nyt halusin vaan jonkun muun auton, ei mun olisi ollut mikään pakko sitä ostaa. 90-luvun ralliautoista. Täällä on tää pösö oletuksena, niin tää oli semmonen, että mä halusin jonkun muun, ja käytännössä se, minkä mä halusin, niin oli sit Mitsu, ja en mä halua muuta. Niin tässä niinku tää autovalikoima on semmonen, että mä en oikeastaan edes halua ostaa tässä mitään autoa, eli mulla ei ole mitään
Mulla ei mitään tavoitettavaa tässä pelissä, kun joka luokkaan on autot valmiiksi auki. Tää jotenkin tää niinku uramoodikin, tää on ihan julmeton niinku tylsä. Näin, me ollaan taas jo kärjessä. Ja tossakin mä heitin itteni käsijarrulla vaan luisuun ja kaasupohjassa koko ajan, niin... Nyt tekoäly pysyy vähän paremmin tuossa perässä. Tää on muutenkin semmonen auto, että kun tää on niin hidas kiihtymään, niin, tuntuu, että tässä tekoäly niin kuin pysyy lähempänä kuin noissa ralliautoissa, mutta... Siitä huolimatta niin ei näitä voi vaikeina pitää. Ja sit just esimerkiksi se niin kuin Forza Horizon, se tarjoaa niin kuin ihan näitä samoja kisoja. Vielä monipuolisemmin ja jokainen on niinku hauska ajaa. Ja siinä saa tekoäly säädettyä just semmoiseksi kuin haluaa. Ja sit mä en tiedä, onko näillä niinku autoilla esimerkiksi minkäännäköistä eroa, että jos mä ostan jonkun toisen auton, niin onko se ihan yhtä nopea silti. Oho, nyt mun tuli pikkainen ajovirhe siinä. Niin taaskin. Sit tulee tämmönen jyrkempi mutka täällä jossain, niin mä veikkaan, että mä pääsen tuolta sisäreunasta. Sisäreunasta silti nohitte, eikä nyt silleen ollut mitään ongelmaa. Vaikka se nyt niinku... Tää on sen verran niinku kuminauhamainen kyllä tos kohtaa, et... Ja mulla niinku mitään stressiä tullu, että se sieltä ohi silti tulis. How you feel about a slight detour? You know, something a little extracurricular. I know the answer is yes, of course it is. I don't like about you. You got hunger. So I got this concept for you. It's called a throwdown. Sounds cool? That's because it is cool. A throwdown is like a challenge, a one-off challenge. You see, us superstars like to keep each other on our toes, so we like to throw down a little skill check. And guess what? You've been tapped for one. Tell me how this keeps happening. Mennään nyt kattoo, mikä tää vielä on, mutta ei niinku... Vähän on semmonen olo, että tää peli on tarjonnut sen, mitä tää on tarjonnut. No, se menikin tonne se tie.
Et ne on näistä omista ajovirheistä, kun ei vaikka erota minne tie menee tai ei keskity siihen, niin ne on ne tilanteet, missä sitten tekoäly tulee. Tällaisessakin, missä on niinku vaan kaksi autoa, tai siis yksi tekoälyauto, niin kyllä sen tekoäly nyt pitäisi olla vähän haastavampi, jos tai joku tämmönen oma erillinen pelimuoto tai tällainen vielä. Niin se on nyt jo noin paljon jäänyt tuolla. Melkein 4 sekuntia. Semmonen. Telling me is that Peter, aka Slap Train, the dude with the nerves of steel, went from the YouTubes to the drift cars. This brave dude got freaking scared by a squirrel. Come on, guys. I mean, I appreciate it all. It was an angry looking squirrel, though, James. I mean, you guys weren't there. Yeah, they are scary. Yeah, sometimes they, you know, they're rats with bushy tails. But time to get serious, all right? Let's bring it down. This is why you're on the show, all right? We gotta ask. What do you think of Bruno Durand? Okay, I knew it was gonna come. Figured, right? Let's get serious about it. Yeah, he's been beefing with everyone lately. He's ruffled some feathers out there, especially James's. But his driving on the track, look, it backs all that trash talk up. So, are you a fan? Am I a fan of Bruno Durand? I mean, in a way, yes. It's hard not to be impressed by his run of victories. I mean, absolutely. He said he'd do it too. Yep. Now he's dominated in the Dirt Moto series his whole career, and now he's showing his mastery with four wheels too. What can't this guy do? Yeah, I mean, I cannot help but be impressed. And to be honest, he had to do something. I mean, you watch him in the Dirt Moto series, just wasn't doing it for him anymore. He wasn't getting any joy, no satisfaction out of it. So what does he do? Ei täällä näytä niinku edes näitä tavallaan tulevan mitään. That's all you need to get a top. Ja mulla on jotenkin niinku jotenkin oikein jaksamista edes. I'm gonna go yell at some people. Yeah, I'm gonna go yell at some people. Maybe I could be a race car driver. I did see that. It's dirty, it's gritty, but the gamble paid off. And yeah, I do enjoy the attitude. I don't really think it's entirely sincere though. Ooh, juicy! Yeah. Täällä on vaan näitä jotain temppuratoja sitten. En tiedä. Tää on hajuton, mauton, tylsä. Ei. Tää ei oikein yksinkertaisesti tarjoa yhtään mitään tää peli. Niin en mä usko, että tuun kyllä videoita tästä tän enempää tekemään valitettavasti. Joku saattaa olla eri mieltä, mutta mun mielestä tää niin kuin vaan pelinä on onnistuttu niinku tekemään semmoiseksi, että tämä ei niinku innosta pelata enempää, vaikka tässä ei ole sinällään edes oikeastaan mikään vialla. Mutta tämä on tämän videon osalta. Morjestaan.